kukaan umpisuoli. Kiusallasko sä sen teit? Vastaa! Rauhoitu taas nyt. Otetaan vaikka kupitteet. Halusitko sä tahallaan sabotoida mun ja Sallan lomamatka? Mä halusin. Säkin haluat sabotoida mun elämää. Tommosilla tempuilla sä et ainakaan pääse takaisin Englantiin, jos se on sun päämäärässä. Tuo oli selkeä hätähuuto. Mikä hätähuuto? Poika on pelkkä pilalle hemmoteltu kakara. Itsehän sä sanoit, että se oireilee, koska se kärsii näistä jatkuvista muutoksista. Se tarvitsee nyt meidän rakkautta. Kuria se vaan tarvitsee, eikä mitään muuta. Eipä tullut näillekään käyttää. Mä oon tästä ihan yhtä pahoillaan kuin säkin. Ellen enemmänkin. En olisi uskonut, että Miro ihan noin pitkälle menee. Sun täytyy tehdä tälle tilanteelle jotakin. Mirolla on varmaan itselläänkin kauhean paha mieli kaikesta tosta kiukuttelusta. Mutta mitä mä voin tehdä? Jos en olisi sittenkin parempi siellä sisäoppilaitoksessa. Just sen takia sitä tuli tommonen, kun se lähetettiin sinne muiden snobien luokse. Piittaamaton ja ylimielinen. Mut kun kaikki sen kaverit ja koko sen elämä on siellä. Se on ihan tyhjän päällä täällä. Kyllähän sä sen itekin näet. Ehkä sä oot oikeassa. Kuria ja rajoja se poika vaan tarvitsee. Ja mä tietenkin tuen sua. Ihan mitä sä ikinä päätätkin. Mä en sit todellakaan jaksa kuunnella mitään saarnaa. Me juteltiin Sallan kanssa ja Salla sai mut tajuamaan, että mä olen ollut aika itsekäs sun suhteen. Saamme lähteä takaisin Englantiin. No, kyllä me siitäkin puhuttiin. Mahtavaa. Lähdetään tästä pakkaan. Äläs nyt vielä innostu. Joo joo, lupaan käyttäytyä hyvin ja panostaa koulunkäyntiin ja olla roikuttanut teiltä rahaa. No se kuulostaa hyvältä, mutta mä en silti päästä sua Englantiin. Mä olen päättänyt, että sä muutat tänne mun ja Sallan luo. Sitten mä en niinku todellakaan oo muuttumassa tänne. Tuu nyt Miro kahville, niin yritetään keksiä tähän joku kompromissi. Sitten tajuutsä, mä haluun hittoa täältä. Kyllä Jarkkokin sen ymmärtää, vai mitä? Ymmärrän, mutta mä en silti muuta mieltäni. Tuolla on Oonan huone vapaana, saat hakea tavaras sinne. Ehkä tätä sun ehdotusta on nyt syytä vähän sulatella. Me ei voida pakottaa Miroa tänne vasten tahtoa. Kyllä me voidaan. Onko joku huonosti? Ai onko? No ei mustakaan ole kiva kuunnella Miron kiukuttelua. Joo, mutta susta on kiva pyytää se meille asumaan. Mä luulin, että se on sulle ok. Kyllä, mä oon aina halunnut asua jonkun ärsyttävän kakaran kanssa. Mä taisin ymmärtää väärin, kun sä sanoit, että sä seisot mun päätöksien takana. No enhän mä nyt tiennyt, että se sun päätös on tällainen. Eikö Miron ole hyvä asua Isabellan luona? Miro tarvitsee kuria ja järjestystä. Ja sä tiedät itsekin, että Isabella on välillä ihan yhtä teinimäinen kuin Miro. Sullako Miron tänne muutto on ihan mahdoton ajatus? Vaikea. Mun on innolla odottaa, että tänne muuttaa joku, joka pitää mua pelkkänä pilka- ja haukun kohteena. Sitten mun on hommattava Mirolle ja mulle oma asunto. Haluatko sä erota? No en tietenkään. Mut jos te ette tule toimeen keskenään, niin ei mulla ole mitään muuta mahdollisuutta. Mä haluan ajatella poikani ja sen tulevaisuutta. Hyvä on. Muuttakoon tänne. Katsotaan, jos meilläkin sitten ajan myötä välit vähän paranisi. Kiitos kulta. Mä oon varma, että Mira parantaa tapansa pian. Musta on parasta, että Mira muuttaa meidän luokse asumaan. Mutta selitä nyt tolle. Tämä on niin nolo. Kuolen tänne. Mä oon sun isäs kanssa samaa mieltä.
Sun paikkas on siellä, missä sun perheeskin on. Tää teidän herääminen isäksi ja äidiksi on pahasti myöhässä. Kuules nyt, Miro. Mitä? Te olette tähänkin asti halunnut pitää mut vaan mahdollisimman kaukana itsestänne. Etkä sä voi kieltää sitä. Kyllä se osaa olla. Just sen takia mä haluan nyt osallistua enemmän tähän ja yrittää saada se kuriin. Eihän nämä uudet asumisjärjestelyt tarkoita sitä, että me voi olla enää tekemisissä Miron kanssa. Ei tietenkään. Meidän ovi on aina avoinna sulle. Vaikka Salla ei pidäkään musta. Miro tarvitsee myös isänsä lisäksi äitiä. Se on semmoinen asia, että Sallan täytyy vaan hyväksyä se. Siinä Mirossa on jotain pahaa. Sä puhut murrosikäistä lapsesta. Niin, joka yrittää tehdä mun ja Jarkon elämästä mahdollisimman vaikeeta. Eihän teini-ikäisellä voi olla tollaista valtaa aikuisiin. Niinhän sitä luulisi. Mut Miro pystyy estämään mun ja Jarkon Italian matkankin. Eikö se tarvii vaan turvaa ja rakkautta? Julia kyllä välillä hankala, mutta mä oon antanut periksi, mutta kaikki on hyvin. Onneksi olkoon, mutta Miro on vähän eri juttu. No ei oikeastaan ole. Se tarvitsee vain isän, joka on läsnä ja rakastaa. Niin, ja mä tarviin miehen. No sehän sulla jo on. Ei se ole sulta pois, jos Jarkko haluaa huolehtia lapsestaan. Jos sä rakastat Jarkkoa, sun täytyy myös oppia ymmärtämään, että Jarkko on isä. Sun piivis tuli kypsänä, eikö niin? Kulta, sä muistat tuonkin. Voitteko te oikeesti laittaa mun nukkua tommoseen koppiin? Se on vielä klaustrofobia. Toi tietenkään on saanut tässä sivistössä. Ahtaan paikan kammo. Miro! Ruoka on ihan just valmistunut. Mä syö. Mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa, että se huone on aika pieni. Ja muutenkin hirveä. Tarkoitus olisikin, että yhdessä mietittäis, että miten saatais sisustettua se kivasti. Tässä olisi sulle tällainen pieni tervetuliaislahja. Mä ajattelin, että tämä merkki voisi olla sun mieleen. Ja jees. Mitäs sanotaan, Milo? Nyt sä kiität Sallaa ja lopetat ton ylimielisen kiukuttelun. Jarkko, ei tarvitse. Kyllä tarvitsee. Sun on aika oppia edes alkeellisimmat käytöstavat. Kiitti. Kiva riepu. Oletko lähdössä treffeille, kun sä oot noin nättinä? En. Vaan poikani ja entisen mieheni luo kylään. Onko susta kurjaa, kun Miro muutti pois? Päinvastoin. Nythän mulla on ovet auki Sallan ja Jarkon elämään aina, kun mä vaan haluan. Aika hyvin suunniteltu kuvio. Tärkeintä onkin tietää, mitä haluaa. Loppu sujuu sitten vähän kuin itsestään. Oliko piivi hyvä? Ruoka ehkä ainoassa, mikä täällä on parempaa kuin Briteissä. Ottaisitko lisää salattia? Eh. Ei, kiitos. Toi paita on tosi kiva näköinen sun päällesi. Joo. Viepä sen lautanen samalla tiskiin. Kumman teen ensin? Aivan vaan. Tää sujuu oikein hyvin. Täytyy vaan jatkaa samaan malliin. Mutta hei, mä voisin keittää meille kahvit. Kiva. Mä voisin ottaa omani maidolla. Hyvä, että olitte kotona. Viron koulusta tuli kysely valinnaisaineesta ja mä ajattelin, että taas hyvä selvittää näin perheen kesken. Eikö toi nyt olisi voinut ottaa huomiseen? No hyvähän näitä on miettiä saman tien. Ei varsinkin, kun se vaikuttaa siihen, mihin lukioon Miro menee. Kuka sanoi, että mä oon menossa mihinkään lukioon? Minä ja sun isäs. Mikäs toi on? Toi uuden paidan. Aiku kiva. Tuo väri vaan ei oikein koskaan sopinut sulle. Syytä Sallaa, sitä hankki. No eikä sä voi nyt tietää. Ehkä sä voi vaihtaa. Täällä on vaikka mitä vaihtoehtoja. Tietotekniikka. Mä ajattelin, että Miro voisi ottaa uuden kielen. Vaikka saksa. No eikö ranska olisi parempi? Ajattelen Jordania. Voi Salla. Mirohan osaa jo ranskaa. Mutta muuten ihan hyvä ehdotus.